Mä en tiedä. Moi. Mä en tiedä mitä mun pitäisi sanoa tähän. Mutta tää on kuitenkin mun ensimmäinen video. Ja mä en tiedä mitä mun pitäisi sanoa tässä. Ja mä tallennan täällä Windowsin jutulla. Ää, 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 mun pitää... Miten on YTK tähän? Mä en saa kirjoittaa. Sori, mä vahingossa hypäsin tätä mikkiä ja siis tässä on vaan tää kuulokkeiden mikki. Ja siis joo, ja mä kuulen tosiaankin itse mun ääneni tässä näin samalla ja tässä on varmaan aika huono äänenlaatu. Mutta tää on nyt mun ensimmäinen video ja mä oon nyt vähän kipeänä. Mitä mun piti tehdä tän? Niin joo. Moi tubelle. Ja tää on siis jo mun ensimmäinen video. Mä yritän laittaa tää mikki vähän mun sun luokse, että tää ääni kuuluu. Ja mä oon 17 levelillä. Joo, vasta. Tiedän. Mun hiukset. Ottakapa hetki. Mä säädän nyt kuulokkeiden kanssa nopeasti. Mut siis joo. Nyt mä sain ne säädettyä. Tai mä säädin itse asiassa mun hiuksia. Koska noin tosta tulee... Ja se rikuttaan kuuluu koko ajan tälleen. Ääni, koska mä hengitän. Tosiaankin, koska ihmiset yleensä hengittää. Nyt voisi vaihtaa vaatteet. Mä ostin nää... Tai taas tosi upeen tällaisen... mikä tää on? Yksisarvis. Mä en tiedä kuuluuko se, mutta toivotaan vaan nyt, että se kuului, mutta mä ostin tällaisen upean paidan. Se on tosi upea. Tässä se on. Joo. Kukaan ei halua sanoa moi tube. Törkeetä. Pitäisikö mustat hiukset? Mä oon niin rakastunut näihin hiuksiin. Mulla on Toikalla yhdet tällaiset. Menkää tsekkaamaan Toikkaa. Okei, en pakota. Ja sori, jos tän laatuun niin jotain shaishea ja mä en nyt halua, että se kaverit laitatte mitään. Koska mä en tiedä miksi mä en laittanut kamuja piiloon, mutta ei sillä ole väliä. Meni miten meni. Jos mä laitan nää hiukset, niin mä en voi laittaa noita korvia. Tykkään näistä hiuksista ja näistä. Itse asiassa mulla on näitä kahdet ja tällaiset yhdet. Siis tää on ne vippien ja nää on ne perus. Ja mulla oli vähän sitten kuukauden vippi, mutta arvatkaa mitä. En sitten siinä aikana ehtinyt tehdä sitä YT-kanavaa. Tai mulla on kyllä toinenkin YT-kanava, mutta mä en halunnut kuvata siinä MSP-videoita. Ja joo, se ei ole vlogivideo. Ei kun, mikä? Vlogivideo. Se ei ole vlogikanava ja nyt tää lagi ihan sikana. Älä lagi. En halua. Lagia. Lagivaa konetta. Lagivaa konetta. No niin, nyt se tuli. Ja mulla on ihan sika vähän vaatteita ja mä tiedän. Varsinkin hiuksia. Ja paitoja. Ja mutta on niin kun tää tyyppi on varastettu jotain muutamia kertoja, että kiva mulla. Ja siis täältä vietiin ihan sikana kamaa silloin, joten mä aina niin kun, jos mä en pääse mun salasanomalle sille tyypille, mä oon kokeillut sitä 2 kertaa.
Mutta onhan se silleen, että pitäisi niinku kokeilla 3 kertaa. Mä en tiedä miksi mä oon sanonut, että älä koska miksi. Mutta sehän on silleen, että kannattaa kokeilla 3 kertaa sitä salista, mutta jos se ei mene mulla toisella kerralla läpi, niin sit se ei niinku mene läpi. Sitten mä niinku on silleen apua nyt mun häksytty tyyliin. Apua, mitä mun pitää tehdä aina, jos mä muistan, että mulla on sähköposti. Ja sit mä lähetän tän tyypin nimen ja sähköpostista sinne ja sitten sillä tulee se mun salasani ja sit mä pääsen tälle uudelleen, paitsi sit täältä on lähtenyt kamaa. Tää on siis häksätty kautta varastettu, mutta mä oon saanut sen takaisin, koska sen tyypinhän voi saada takas silleen. Ja mä toivon, että mun ääni kuuluu sinne, koska mä puhun aika hiljaa, niin mä välillä painan tätä mikkiä vähän mun suuta päin, niin se kuuluu ehkä vähän paremmin. Safer. Mutta mä muistan joskus oli tämä Safer Internet Day. Se on 2015, niin silloin oli näitä paitoja, mutta niitä ei mun mielestä enää, niin ne maksoi vain 1 Starcoinsin. Mä muistan vieläkin sen. Tai se oli 2014 tai 2013, koska siitä on aikaa jo jonkun verran. Ihan sama. Ketään ei kiinnosta sanoa moi tupelle. Ottakaa mä laitan mun kaverien viestin, koska siltä on... Mitä? Onko? Ja joo, siis joo. Eli mä viestittelin Maija 300 kanssa. Ja mä yritän nyt tehdä tässä jotain. Eli joo, siis mä puhuin Maijan kanssa just, ja siis Maija on mun in real life niin kun kaveria kautta pesu. Ja siis me viestiteltiin, ja se kysyi silleen, siis jossain vaiheessa päivällä se aamulla laittoi mulle muro, mä laitoin sille takas muro, se laittoi mitäs teet, on koneella. Tuun sinne kohta, mut lähden vaan koulusta tuun sit. Ja mä oon siis ollut tänään koko päivän kotona. Ja kuvaan video mun kanavalle. Ja mä laitoin sille, että mä voin soittaa sille vappipuhelun, mut mä en tiedä kuuluuko sen ääni vaan tässä sit niin hyvin, koska mulla on siis tosiaankin tää. Ja sori, tää video on kestänyt jo 8 minuuttia, mut siis koska mulla on niin paljon selitettävää ja turhaa asiaa. Niin duoda. Niin. Hänen ääni ei ehkä kuulu niin hyvin. Sitten kun hän tulee kotiin, no katsoin nyt vaikka tän Diamond Girlin leffa. Saapahan hänkin vähän mainostusta. Cool. Mikä sana toi on? Pitäisikö sen olla school eikä cool? Cool. Musta tuntuu, että sen pitäisi olla school eikä cool. Cool. Ja tänään ulkoliikkaa. Ulkoliikkaan yhdyssana ja mä vihaan oikeesti ulkoliikkaa. Eli tässä on tosiaankin käytetty mun tyyppiä, missä tää Diamond Girl. Ja mikäs hätänä? Varmaan sellainen tyyppi, joka ei tykkää liikasta yhtään. Ja mun...
Joo, siis menkää ihmeessä tilaamaan ja katsomaan Maijan kanava, koska menkää nyt vaan katsoa se, siis se on Maija MSP ja täällä lukee tosiaankin mun YT-kanava ja te ootte tällä hetkellä varmaan sen kanavan videoissa, joten kyllä varmaan tajusitte, että mun kanavan nimi on mm. Joo, mä lähden teille vähän sille tässä vapissa, koska no, miksipäs en sitten olisi, ja hän on päässyt seuraavalle levelille. Hii. Mä vaan ihan kiusalla, jos antaa ja toikki. Seppo on sinne yksisarvinen. Yksisarvinen on yhdyssana. Anteeksi, jos mä oon tämmönen. No. Mä voisin mennä kattoo uusia kuvia. Artbookit, eikä kuvat. Taas mie. Mun Sheppe on toi aika Sheps. Ja joo, nyt mä oon tämmönen. Multa ois tullut aikaisemmin jotain videota. Mutta parhaat tietää. Mitä? Parhaat tietää, en tiedä. Mä oon nähnyt joskus aikaisemminkin. Jos se on alkoholisti, jos se on olen fantastinen. Eikö niin? Ottakaapas munkka, mä kysyn ilmakuvan. Joo. Mä laitan tuolla kaverille. Eli se kysyy, että millä mä kuvaan, niin Windowsin kuvausohjelma niin ei oo pinnoitusmyöntirajatusta. Kun hän siis kuvaa Screencast-omatikilla. Ja aluksi ajattelin, että mä kuvaisin Screencast-omatikilla, mutta en sitten kuvannutkaan, koska iskä sanoi, että siitä saisi muka viruksen, mutta ei siitä musta tuntuu, että siitä ei saa, koska niin monet ovat käyttäneet sitä, niin musta tuntuu, että siitä ei saa ja mun ääni kuulostaa niin oudolta. Niin. Kuulostaa niin. Sori kun mä oon tälleen vaan jähmetyn jossain vaiheessa niinku yhteen paikkaan, että niinku tässä ei tapahdu mitään vaan koska mun kaveri tosiaankin lähettää mulle noita chat-viestejä. Niin, sitten tai noita mitä noi on vappiviestejä ja mä nyt haukottelen. Sori noi äänet. Ja mä oon siis ollut koko päivän kipeänä, niin mulla on jotain 38 kuumetta, niin mä en pysty mennä kouluun. Ja meillä loppu 2 koulua, eli noin puoli tuntia sitten. Vai kuulemma, ja kyllä se kuulostaa. Mä mietin, haluaisitteko te, että mä kuvaisin jostain vaiheessa Robosta-videota. Varmaan kuvaan seuraavan videon Robosta, koska mä tykkään Robosta ihan sikana. Ja siis se on Roboplast Planetti, jos joku ei tiennyt. Ja muuten, mulla on tää uusi kone, niin mä pystyn ehkä ottaa tää screenshotteja myös, koska mulla oli aikaisemmin silleen tabletti, jonka sain niinku liitettyä tähän TV:sen, ja tää näyttö siis on oikeasti TV-näyttö, eikä mikään tietokonenäyttö. Niin se sai liittyä siihen, niin mä käytin sitä. Niin ei pystynyt sitä screenshotteja. Niin nyt mulla on aito kone. Niin pystyy. Tai siis mulla on tässä vieressä aito kone ja sit mulla on tällainen parempi näppäimistö siis
kun se oli sellainen, siinä ei pystynyt tehdä mustaa sydäntä. Siinä ei pystynyt edes tehdä sitä, ottaako mä kirjoitan tähän, siinä ei pystynyt edes tehdä tätä sydäntä. Että siinä on tää ihme nuoli ja sit siinä on kolmannen, koska siinä ei saanut tehtyä tätä nuolta, eikä siinä pystynyt tehdä tätä, koska siinä oli vaan nämä ylän numerot, sillä ei ollut näitä sivunumeroita, että niin kuin kiva mulle. Niissä mä oli meidän korinkoneella niin sitten. Tai niin kuin, se on tavallaan mun iskän kone, mutta kyllä mäkin käytän sitä välillä. Mutta nyt mä käytän mun omaa konetta, koska mulla on sellainen. Saatan ehkä, jos mun kone joskus menee rikki, niin jos toi meidän kone kestää, niin vaikka se on kyllä aika paljon vanhempi ja siinä on kyllä niin kuin en mä tiedä mitä mä sanon. Tosi huono tai siis se surraa ihan sikana, kun tässä se ei kuulu niin kovana. Siinä se kuuluu niinku silleen tai silleen niinku tai nyt ihan tuolta sellaiselta jotain tollasta, siltä se kuulostaa. Mä en osaa tehdä sitä ääntä, mutta Maija, tuu jo. Mä ootan nyt vaan sua. Ja joo, mulla ei oo sit Skype-stili. Mun piti... Mikä on Skype-stili? Mikä se on? Siis mulla ei oo Skype... Mitä mä olin sanonut? Mulla ei oo Skype-tiliä. Niin me puhutaan vappipuheluun. Jos sillä olisi, tai mulla olisi Skype-tili, niin meidän äänet kuuluis varmaan vähän paremmin. Ja tää on ihan mun suun luona, niin tää kuulee ehkä vähän paremmin. Ja en mä nyt sitä tälleen ajatella koko ajan pitää. Et se on niinku tällä ja tää ääni ei kuulu ehkä niin hyvin, niin mä pidän sitä välillä tällään sut lähellä. Tätä. Tuliko se nyt tididin, ei. Se ei ollut Maija. Mä spämmin sille pappiviestejä, ei tuu tänne. Kun se ei tule. Se oli taas toi sama Sarah-lady. Varmaan kohta poistan tämän kamuista. Saako lisää vipkamia? Tää vissiin haluu sen selepin. Mulla on siis tosiaankin vaan Jyry. Ja Maijalla on kai selep. Jurun jäsenet voivat äänestää kilpailusta. Olet Jurun jäseneksi. Olin nostanut VIP-jäsenyyden. Ja mä oon nostanut sit kolme kuukauden vippiä. Ja sit muutaman viikon vipin mä oon saanut myös. Tästä tulee ihan sikapitkä video ja kukaan ei varmaan jaksa kattoo tätä. Koska on niin sikapitkä video. Joten musta tuntuu, että mä nyt pätkäsen tän videon tähän. Niin sitten, tuliko se nyt? Ei. Mä lopetan tän videon tähän ja mä aloitan ihan just uuden, koska minä olen minä. Ja nyt se tietysti tulee paikalle. Kun mä lopetan, ei ollutkaan, se oli Soncha. Ja mä aloitan siis uuden videon ihan juuri. Ja siis ottakaa hetki.